Mennäpäs tuo Suihin Otto myö kahtomaan tuohon. Mihin? Mitä? Snellmanin puistossa olisi tuossa Suihin Otto menossa siinä Suihkulähteen kohdalla. No miten joku kehtoo ilmoittaa? Kaatelis perkele ja vetelis niin, kätteen, saatana. Ja Puiju 7.20 kohteessa. Terve! Soppiiko, jos tulette käymään tässä vähän? Ihmiset soittelee, että työ otatte toisilta poskeen tässä. Ei kai semmoista. Ei oikeesti. Sulla oli että ota. Ei kannata olla. Eikä kannatakaan, ei oikeesti. Tai hyväähän se tekee, mutta niin joku parempi paikka. Ei. Pussailtu on kyllä. Pussailtu on? Onko pussailtu Pippelinkin? Ei oo Pippelin. pussailtu. No hyvä. Ei ihan niin. No niin. No Kirkkoon vieressä. Ei oo. No ei kirkon vieressä. Ei muuta kuin rauhallista illanjatkoa. Kiitoksia. Hyvä. Näkemiin. Veikka, mitä sä ootte vähän latistaa tunnelmaa kyllä.